Vuoden lopuksi jälleen lumitöitä. Pihatyöt, lumityöt, puutarhapalvelut ympäri vuoden. Ottakaa yhteyttä Talonmiespalvelu Tampere. Ja kyllä näette, niin lumilinko toimii tällaisella plus 3 asteenkin lämpötilalla. Ja syytä on, ettei jääkaljamat pääse haittaamaan, niin ottaa lume pois. Niin tässä kun tulee plusasteita, niin kerkeää jälleen piha paljastuu ilman liukastumisvaaraa. Oikein hyvää uutta vuotta 2015 ja Talonmiespalvelu Tampere jatkaa.